Antin Aho Aamenkoski Mäkiranta Sarasta ja Liimataisen Ilpo Vanta kokeilut vielä Ilpo lähtenyt jälleen kerran mukaan sieltä ja näin kärki painaa siellä menemään 87 pitkässä on MPR Optelilla ajamakaveri on siellä ykköspaikalla ja tosiaan Vesanon mies tuolla Lapinlahdella nappasi etulta partaaniluokan voiton täältäkin. No, menet tiedä, se nähdään kaveri on siinä kakkospaikalla ja kolmantena tulee numero 1 ykkönen MRK Järven urheiluautoilijalta edustava Volvo. Ilmaista kalustoa viivalle, eli Vitonen varmasti saa kyllä tuosta Ranskattaresta mukavan ajokin joku sanoo, että ranskalaiset on parhaita yleensä kriisissä, mutta menevät kuusen sieltä numero 2 Riikka Pitkäsen Mikko tuossa lehkäinen tuolla kyllä todella kovaa jälkeiseen tai itse asiassa